Niin. Moottori saa ampumaan. Ei lähde käyntiin. Onko lupa? Kyllä olisi kaupassa maksettuna ollut kallista pois. Olisi maksettuna se olisi. Ne on nakuliittejä. Joo. Nyt sitten sulatetaan tää rasva tähän pannulle. Mm. Näin, että ihan tuo koko pohja rasvaa. Tää ei sitten ole mitään pumperkearia, vaan tää on ihan aitoa voita. Mä sen kyllä tää tästä näin. Ihan katsotaan. Onko se jumissa? Just mä. Onko kiinni? On aika kovaa tullut, että sai sen kyllä. Niin on. Ei täällä paljon kärsit pysähtyä. Thank you.
Kävin jo kerran tuolla. Kävikö? Kävin. Tuossahan on sen takia tämä reikä tässä, kun se on siinä tekovaiheessa kuplahta. Tekovaiheessa? Tekovaiheessa, kun käännetään kappeillehen, niin täällä löytyy pienempiä reikiä kaksi rinna. Reikäjuustoksi ne tätä kutsuvat. Ja työnnetään peukku tuohon reikään ja aletaan raasta. Miehet kokkaa. Ja yksi aukko. Täällä on laudeliina sulle sitten. Tästä kun hinkkaapi hiutaleeksi tämän, niin se hyvä. Tämähän on sikanauta jauhen lihaa. Sitä moni vegetaristi vihaa. Mitenkäs teikäläiseen laita? No meikäläinenhän niin kyllä lihaa syö. Se on minulla semmonen toinen tyyppi. Nakit ja ranskalaiset. Pizza. Asko täällä tapellaan? Pudolla.